vasen 1 alas 100 ja vasen 3. Täältä 3. 50 ja oikea 4 ylös 200. Hyppy keskeltä 30, oikea 4, 50. Nyppy oikea 3 ja vasen 3, 100. Nyppy oikea 4. Jatkuu laaja nyppy keskeltä alas 300. Pitkä oikea 4, 50. Pitkä vasen 4, 200. Pikkunyppy keskeltä 100, oikea 4 ja vasen 5. Ensin oikea 4, sitten vasen 5 ja varo 30 vasen 7 risteys, 30 vasen 7 risteys, 100. Tästä. Oikea 3. Ja pitkä vasen 3, 50. Pitkä oikea 4, 100. Nyppy keskeltä 100 ja vasen 7 risteys. Nyppy keskeltä 100, vasen 7 risteys, pikkutie. Tästä 100. Ja 100. Vasen 2 ja oikea 3, 50. Vasen 3 ja oikea 2 ja vasen 3 ja oikea 2, 50 ja oikea 3, 100 ja vasen 4 ja oikea 3 yli. Jatkuu vasen 1, 50 ja oikea 3 ja varo vasen 3. Eli täältä oikea 3 ja varo vasen 3, 50. Vasen 1, 50 ja nyppy 50 ja nyppy oikea 5, nyppy oikea 5 täältä. Ja pitkä vasen 3, 50 ja nyppy oikea 4. Eli nyppy oikea 4, 100 alas. Ja 50. Maali, nyppy, keskeltä 70. No niin. Yes. Siinähän oli saatana sykettä. Oli. Perkelet oli hieno. Hyvä fiilis. Hyvä veto. Todella hyvä veto. Hyvä, hyvä. Hyvällä sykkeellä, Yes. niin sanotusti. Tuo oli hieno. Jumaleissa jätki kyllä tykkää tuosta kelekkareitistä. Se on kyllä todettava. Sä oot niinku edelleen niinku omimmillaan siellä. Missä se kirpoilee niinku mahdollisimman paljon. Kamera pois päin.